Jaapa tiedä, kyllä mie vain sen sanon, että ei nämä nykyajan hirvenpyytäjät osaa olla mettässä. Joo, kyllä se on niin lapsellista homma. Ja pari tiimaa siellä istutaan ja vahataan ja sitten lähdetään kotiin. Meidän Faariska, se osasi olla kunnolla mettässä. Vain. Mie muistan yhdesti, kun se lähti aamulla varhaan ja me kläpit jäimä rääkkymään sen perään. Mamma vain prämhäytti klappapurrokattilan pöytään ja sanoi, että olkaa hiljaa kläpit ja syöt. Ja se Faariska tulee, kun se tulee. Ja tulihan se sieltä sitten kotiin ja vain. Sillä meni 12 vuotta. Ei se hirveä ollut kaatanut, mutta se oli saanut 2 uutta kläppiä. Siellä Grannikylässä kuulemma. Me saamme 2 uutta sisarrusta. Ja vain. No mitä, ei sitä turhaan rampattu eestakaan. Joo, se oli erilaista siihen aikaan, sen minä vain sanon.